kaikilta ei onnistuisi 11 pikkupeikon nukuttaminen näin sopuisasti joka ilta. Peikkoäidiltä sellainen kuitenkin hoitui, ja hän oli ylpeä itsestään. Ei nimittäin ollut ollenkaan helppopesti kasvattaa niin montaa pientä ja vilkasta peikkoa. Peikkoäiti muisteli, että hänen oma nuorensa unohtaisi kuinka se kehtalo menee. Että vaikka miten paljon miettisi, se ei millään löytäisi tietä hänen kielelleen, vaan kaikkien poikasten purukalustoja kilmottamaan. 11 erilaisen pyjaaman väliloisto hymyilytti peikkoäitiä joka ilta. Ja tummimmasta väreistä vaaleinta kohti edetessään hän laski pienokaisen kerrallaan petin. Ovelta ulkoilmaan johtavan konon läpi pönyttyään peikkoäiti pysähtyi hetkeksi kuulostelemaan ja nuuhimaan iltaa. Taivaan valot odottivat syttymistään, ja ilmassa oli odotuksen tuttua. Isä itseni atsui. Pesukarhu, pesu, pesu, pesu.